Kiitos mahdollisuudesta sanoa muutama sana sosiaali- ja terveysjärjestöjen roolista osallisuuden ja yhdenvertaisuuden edistäjinä. Taloustieteilijät Darren Acemoglu ja James Robinson ovat määritelleet menestyneiden yhteiskuntien salaisuuden tasapainoksi valtion ja kansalaisyhteiskunnan kanssa. Jos valtio on liian vahva suhteessa kansalaisyhteiskuntaan, siitä voi tulla ihmisten elämää hallitseva tyranni, joka johtaa turvattomuuteen ja pahoinvointiin. Jos valtio on liian heikko, tuloksena voi olla anarkia, joka johtaa yhtä lailla turvattomuuteen ja pahoinvointiin. Tyrannian ja anarkian välillä kulkee kapea käytävä, joka johtaa menestykseen. Pohjoismaat ovat kulkeneet tuota kapeaa käytävää ja onnistuneet rakentamaan maailman parhaita yhteiskuntia. Järjestöt ovat tärkeä osa kansalaisyhteiskuntaa, jossa ihmiset toimivat vapaaehtoisesti itse määrittelemiensä yleishyödyllisten päämäärien edistämiseksi. Sosiaali- ja terveysjärjestöt ovat omalta osaltaan suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan peruspilareita. Ne täydentävät julkisia palveluita ja tavoittavat ryhmiä, jotka jäävät virallisten rakenteiden ulkopuolelle. Järjestötoiminta mahdollistaa ihmisten aktiivisen osallistumisen yhteiskuntaan, sekä palveluiden käyttäjinä että niiden kehittäjinä. Sosiaali- ja terveysjärjestöjen toiminta perustuu tärkeisiin arvoihin. Jokaisella ihmisellä on oikeus tulla kuulluksi, osallistua ja vaikuttaa. Kehittyneissä hyvinvointivaltiossa isot ratkaisut hyvinvointi- ja terveysongelmiin ovat jo käytössä. Pahoinvointi piiloutuu vaikeasti tavoitettaviin taskuihin. Samaan aikaan hyvinvointivaltion perusrakenteiden viilaus luo uusia välinputoajaryhmiä. Lisäksi yhteiskunnan modernisaatio synnyttää uudenlaisia hyvinvointi- ja terveysriskejä. Tällä hetkellä suomalainen hyvinvointivaltio on vakavissa vaikeuksissa. Demografinen muutos koettelee sosiaalista ja taloudellista kestävyyttä. Ikääntyneiden hoivan järjestämisessä ja rahoituksessa käydään kiivasta keskustelua. Päihteiden aiheuttamat haitat ovat merkittäviä. Lapsiperheköyhyys ei ole vähentynyt, vaan pikemminkin lisääntynyt. Sosioekonomiset terveys- ja hyvinvointierot ovat edelleen suuria. Nuorten mielenterveysoireilu lisääntyy. Etniset vähemmistöt kokevat runsaasti syrjintää. Juuri näissä tilanteissa järjestöt ovat korvaamattomia. Ne tavoittavat nuoret, joilla on mielenterveysongelmia. Ne auttavat ikääntyneitä, jotka kokevat yksinäisyyttä. Ne tukevat maahanmuuttajia ja vähemmistöjä, jotka kohtaavat syrjintää. Ja ennen muuta järjestöt kehittävät uusia toimintamalleja ja innovaatioita, jotka leviävät muualle kansalaisyhteiskuntaan ja mahdollisesti myös julkisiin palveluihin. Mihin ilmiöihin järjestöjen pitäisi nyt tarttua? Mielestäni järjestöjen pitäisi tarttua vaikeasti määriteltäviin ja monialaisiin ongelmiin, kuten yksinäisyys, mielenterveys, digisyrjäytyminen, luottamuksen rapautuminen. Historiallisista syistä järjestöjen toiminta on ollut vahvasti riippuvaista julkisesta rahoituksesta. Sosiaali- ja terveysjärjestöjen leikkaukset valtionavustuksiin kaventavat järjestöjen mahdollisuuksia toteuttaa perustehtävänsä. Monia matalan kynnyksen palveluita on jouduttu ajamaan alas. Vapaaehtoistoiminnan organisointi on vaikeutunut. Toiminnan painopiste siirtyy helposti valtion asettamiin tavoitteisiin, mikä voi vähentää kansalaislähtöisyyttä ja demokraattista legitimiteettiä. Kimmo Lind esitteli väitöskirjassaan 2020 Kenen äänellä millä asialla, että järjestöt ovat omaksuneet yhä enemmän julkisen sektorin toimintatapoja ja organisaatiomalleja. Seurauksena on ollut ammattimaistuminen ja managerialismi. Toimitusjohtajien tai toiminnanjohtajan rooli on kasvanut merkittävästi edustavuuden tulkitsemisessa ja määrittelyssä, mikä herättää huolta siitä, että järjestöjen demokraattiset periaatteet voivat heikentyä. Taloudellinen ja institutionaalinen riippuvuus julkisesta rahoituksesta on kaventanut järjestöjen autonomiaa ja ajanut niitä tuottamaan palveluita, jotka vastaavat enemmän valtion tavoitteita. On tärkeää, että järjestöt säilyttävät omaleimaisuutensa ja autonomiansa. Järjestöt tukevat yhteiskunnallista luottamusta, joka on sosiaalisen kestävyyden keskeinen tekijä.
Osallistumisen kautta ihmiset kokevat merkityksellisyyttä ja yhteenkuuluvuutta. Jos valtio määrittää järjestöjen tavoitteet, ne eivät voi täyttää tehtävänsä osana kansalaisyhteiskuntaa. Nämä tärkeät tehtävät liittyvät siihen, että järjestöt luovat yhteisöllisyyttä, vahvistavat mielen hyvinvointia, ne luovat luottamusta toisiin ihmisiin ja instituutioihin, joka rakentuu arjen kohtaamisissa. Järjestöt ehkäisevät syrjäytymistä ja edistävät turvallisuutta. Sosiaalisesti kestävä yhteiskunta ei toteudu ilman järjestöjen panosta. Ja on tärkeää huomata myös, että sosiaalinen kestävyys tukee taloudellista ja ekologista kestävyyttä. Sosiaali- ja terveysministeriön mukaan sosiaalisesti kestävä yhteiskunta takaa hyvän elämän edellytykset ja mahdollisuudet tarvittaviin palveluihin, koulutukseen, työllistymiseen ja toimeentuloon. Se kohtelee yhdenvertaisesti ja tukee terveyttä ja toimintakykyä. Se takaa mahdollisuudet osallistua yhteiskunnalliseen päätöksentekoon ja vaikuttaa yhteiskunnan kehitykseen. Se tunnistaa ja arvostaa monimuotoisuutta ja pyrkii torjumaan syrjintää sen kaikissa muodoissa. Lisäksi se pyrkii takaamaan hyvinvoinnin edellytykset myös tuleville sukupolville ja se on yhteiskunta, jossa vallitsee korkea luottamus toisiin ihmisiin ja instituutioihin. Yhteydet taloudellisen ja ekologisen kestävyyteen ovat oleellisia. Kestävä talouskehitys ei toteudu ilman sosiaalista kestävyyden tukea. Taloudellisella tuotannolla on ekologiset rajansa. Sosiaali- ja terveysjärjestöt ajavat näitä samoja tavoitteita omalla tavallaan. Järjestöjen elinvoima ja yhteiskunnan merkitys on nimenomaan siitä, että järjestöissä toimivat ihmiset määrittävät itse toimintatapansa ja muotonsa. Sosiaali- ja terveysjärjestöt eivät ole siis vain palvelutuottajia, ne ovat kansalaisyhteiskunnan elinvoiman mittareita. Ilman niitä moni ääni jäisi kuulematta. Näin ollen valtionavustusten leikkaukset ovat uhka paitsi yhdenvertaisuudelle, myös koko suomalaisen yhteiskuntamallin uskottavuudelle. Tarvitsemme vahvoja järjestöjä, jotka edistävät yhteisöllisyyttä, tukevat osallisuutta ja rakentavat sosiaalisesti kestävää yhteiskuntaa. Kiitos.